Good morning. Good morning. Tänään on siis uuden vuoden aatto. Kyllä. No joo. Ja meillä on tarkoitus olla tällä meidän kaveriporukalla, että vielä tulee Katjukin tänne. Ja me just käytiin suihkussa. Jep. Eli ihan todella nätit hiukset ja silleen. Tuliskohan se nyt? Jep, tulis. Hetki vaan. Elikkä homman nimi on nyt se, että Katja tuossa vähän aikaa sitten jo tuli. Ja nyt Katja yrittää ensimmäistä kertaa meikata jonkun. Täällä on aikamoinen sotku tässä sängyllä. Tosiaan ikinä en meikannut ketään. Ja milloin ensimmäinen uhri, niin saa nähdä mitä tästä tulee, koska tää on tähän mennessä aika hieno tää meillä. Mä en viitti katsoa tohon asiaa, että mä näen sitä vielä. Eli tänään myöhemmin illalla olisi tarkoitus lähteä paukuttelemaan muutamat raketit, sit kunhan nää on valmiita ja muutenkin. Ja kunhan kello tulee 6. Ja sit sen jälkeen varmaan vietetään iltaa ihan silleen rennosti ja tiili. Sori huono valoa, me ollaan pimeällä liikkeellä. Mut me lähdetään nyt posattelemaan niitä raketteja. Täällä sitä mennään. Ei varmaan näy edes mitään, mutta me lähdetään nyt väijyyn joku hyvä spotti. Joo. Ja varmaan suhisee takamerakin, koska täällä tulee vähän, mutta... Niin. Kello ei oo edes vielä 6, että eihän niitä vielä saa ampua. Eikä me oikeesti säätäis, koska me ollaan aina 18. Mutta Niin. Heissan hei! Eli nyt on vuosi 2017, hyvää uutta vuotta kaikille. Ja... Niin. Niin, tosiaan meillä oli tämmönen pieni testis tänään asia, koska me testattiin tällaista kuohuvakuusen kerkkä. Ja ei hätää, tää on ihan alkoholitonta, että ei oo tämmöinen... niin voidaan vaikka todistaa. Siis ei oo MP:tä tästä, koska tää on aika vitun paskaa. Ei mitään Sitä on parasta. aika hyvää. Mutta Ja on sitten tämmönen yön päähänpisto. Niin. Ja sitten kun tuossa ollutkin tarjolla on kylmänä ja tuo huoneen lämpöistimellä lottoa, että sekin niinku vaikuttaa siihen makuun aika paljon. No meidän Niin, jääkaappi mustakin ei oikein tuntuu. mahtunut. Toi olisi pitänyt silloin, kun me saatiin toi viiä sinne aittaan. Niin. Niin ei oltu sitä edes sitten avattu. Perus tämmöisten alaikäisten jutut. Mm. Alkoholitonta kuoharia ja ei pääse ulos kello 12 jälkeen. 2017. Täältä tullaan uusi vuosi, uudet kujet. Jep. Me ollaan nyt oikeastaan, kun me tultiin sieltä raketteja ampumasta, niin me ollaan vaan maattu. Ja katsottu telkkaria. Niin. Mutta vielä kerran hyvää uutta vuotta kaikille. Toivottavasti teillä on ollut kiva päivä. Ja silleen. Ja plus älkää alaikäiset juotu alkoholia, alkojuota. Ja käyttäkää suojalaseja, kun ammutte raketteja. Käyttäkää suojia. Joo, eiköhän mä luoteta tähän. Joo. Hei hei! Kyllä vaan.